Luppakorva nimen sain. Korvaa niin kuin lärpässä. Sisään! Jaa, sä oot karhu! Joo, enkä mikään ihan tavallinen karhu, vaan verokarhu. Ja mulla on teille ihan helkkari hyviä uutisia. Meinaan työsuhdepyörästä. Ja hei, mä kuulin, konttorilla puhutaan. Tää työsuhdepyörä on sellainen juttu, että sä voit sen verovapaasti hankkia osana palkkaa tai palkan päälle, 100 € kuussa. Ja sen hankinnan pystyy jakaa useammalle vuodelle. Eli sä saat monen tonnin pyörä. Murr! Odotas! Tuolla. Meikäläinen lempparipyöräkauppa on meinaan sykli, ja nyt mä näytän kuinka se työsuhdepyörä sieltä tilataan. Elikkäs, ensin valitset itsellesi mieluisan pyörän ja painat työsuhdepyörätilauspainiketta. Tämän jälkeen asetetaan oikea operaattori ja kirjataan työnantajan tiedot. Sen jälkeen valitaan tarvikkeet, joita pyörätilaukseen haluat mukaan. Sitten painat itses kassalle ja sinne omat tiedot. Ja hei, nyt tulee bonus. Kun kirjoitat koodikenttään karhu24, niin mä saan sulle ilmaisen toimituksen. Noniin, nyt sä osaat. Tilaa itselle säkin työsuhdepyörä. Sykli.fi